Tällä kertaa olemme keskellä tiheästi asutettua lähiötä Länsi-Vantaalla. Yleisen käsityksen mukaan selittämättömät ilmiöt tapahtuvat vain vanhoissa rakennuksissa, mutta myös tällaisessa 80-luvulla rakennetussa kerrostalossa voi tapahtua kummia. Näin kävi Veeralle, joka huomasi pian muutettuaan, ettei hänen asuntonsa ole aivan tavallinen koti. Länsi-Vantaalla sijaitseva kerrostaloalue on osa tyypillistä pääkaupunkiseudun lähiötä. Sen perusta rakennettiin 1960- ja 70-luvun vaihteessa, jonka jälkeen alue on hiljalleen kasvanut. Veeran koti sijaitsee vuonna 1984 valmistuneessa kerrostalossa, jonne hän muutti vajaat 2 vuotta sitten. Mikä oli ensimmäinen poikkeuksellinen tapahtuma asunnossa? Muistan, että mä istuin tuossa mun sohvalla ja kuulin sitten, että ovikello soi. Katoin ovisilmästä, ei näkynyt ketään ja sitten mä avasin ton oven ja sitten puhalsi vaan semmoinen tosi kylmä viima sisään ja sitten mä ajattelin, että mitä ihmettä. Ja tulin sitten tähän sisällä, niin saman tien tänne tuli semmoinen todella sähköinen ilma ja siitä asti täällä alkoi tapahtua niitä outoja asioita. Mitä muuta täällä on tapahtunut? No kerran, kun mun yksi ystävä oli tässä käymässä, sitten me istuttiin tuossa lattialla ja yhtäkkiä tuosta mun keittiöstä lensi semmoiset käsipainot ton keittiön lattian matkan tonne toiseen seinään ilmassa ihan täysillä tonne mun laatikoita vasten. Se jäi sitten vähän selittämättömäksi ja ystävä sanoi, että en tule enää ikinä yöksi. Sitten yhtenä aamuna, tai no oikeastaan se oli yöllä jo, kun mä heräsin kauheeseen meteliin. Mä ajattelin, että mikähän toi on. Ja vessasta semmoinen hirveä kolina ja rytinä, ja ihan kuin joku olisi oikein kunnolla riehunut ja heitellyt jotain niin kuin seiniä päin. Ja mä ajattelin, että mikähän toi nyt on. Mä en uskaltanut mennä kattoon, koska mua pelotti niin paljon. Sitten mä olin aamusta jo unohtanut sen, kun mä heräsin. Ja sitten mä menin vessaan, laitoin valot päälle ja jäin saman tien järkyttyneenä seisomaan paikalleni. Kyyneleet rupesi valumaan silmistä. Mun pesukone oli liikkunut metrin keskelle mun vessan lattiaa. Ja se ei ole mitenkään mahdollista, että se olisi mennyt silleen, että kun mä en olisi monen viikkoon sitä käyttänyt. Ja TV oli vähän semmoinen, että se saattoi aina paukahtaa esimerkiksi öisin päälle. Ja sitten kerran, kun mun sisko tuli tänne käymään ja mä olin sille just puhunut, että tervetuloa niin tänne vaan mun kummitusasuntoon. Sitten yhtäkkiä televisio välähtää päälle. Ja kyllä mua siinä vaiheessa tosiaankin pelotti, että sanon vaan, että mä taidankin tästä lähteä. Että se oli aika mieleenpainuva tapahtuma kyllä. Radio kans öisin ja joskus päivälläkin saattaa mennä ihan itekseen päälle. Se vaihtaa, siinä on semmoinen ohjelma, että siinä yleensä on sama radiokanava, niin se vaihtaa aina muihin radiokanaviin ja saattaa vaihtaa yhtäkkiä ihan kesken kaikenkin radiokanavat. Henki tykkää pistää omat radiokanavat soimaan, että en sitten tiedä. Yhtenä yönä heräsin siihen tämmönen, mä ajattelin, että mä oon vielä jotenkin unessa ja katoin sitten tuohon sängyn vierään, niin kuin tuossa mun vasemmalla puolella seisoi semmoinen vanhempi mieshenkilö ja katsoi mua silleen todella apeasti ja sellainen tyhjillä silmillä. Ja sitten mä katsoin, että kuka toi on ja miksi se on täällä ja mitä ihmettä. Kyllä mä sitten tajusin, että ei se ole niinku tästä maailmasta. Ja sillä oli semmoinen vanha-aikainen yöpuku päällä ja sitten se lähti käveleen tosta. Just kun mä olin niinku kysymässä, että mitä sä teet täällä, niin se lähti käveleen tästä tänne keittiön päin ja vaan häipyi pois. Sitten mä olin, että jaha, että tämmönen herätys, että no voi. Tässä alkoi näkyä semmosia varjoja ja siis varsinkin tässä niin seisoi semmoinen omituinen hahmo aina iltaisin ja sitten se rupesi seisomaan päivisinkin ja semmoinen niin todella korkea hahmo, jolla paappu ja heilu tuossa edestakaisin ja sitten monta kertaa kun mä yritin lukea jotain kirjaa tai jotain, niin silloin se oikein niin alkoi liikkumaan ja mä koko ajan en mä voinut keskittyä mihinkään, kun mä näin, että siinä liikkuu joku ja sitten semmoinen, että joku katsoo sua, että se on aivan siinä seisoo ja vaan tuijottaa ja katsoo, mitä sä teet. Ja siis todella semmoinen painostava ja sähköinen ilma. Ja silloin mua rupesi oikeasti ahdistamaan ja pelottamaan todella paljon. Ja sun äidillekin? Ja isoäidille kävi? Joo. Äiti sanoi vaan, että en usko sinua, että ei täällä mitään tapahdu, että sä vaan kuvittelet kaikkea. Ja sitten kun ne tuli tänne, niin mun mummi meni tuosta keittiöön, niin sitä jotenkin puistatti.
Sitten kun se tuli takaisin, niin se jäi seisomaan tuohon yhtäkkiä, hän silleen heitti valkeaksi ja sitten saman tien se kaatui tonne mun sohvalle ja häntä ruvettiin kuristamaan tässä, että joku piru kävi hänen kimppuunsa, että mikä täällä on, että hänen on päästävä pois, hän ei saa happea, että hänellä tulee sydänkohtaus ja mä ajattelin, että no niin, nyt se kuolee siihen paikkaan. Sitten mun äiti meni sitten kanssa kokeilemaan tuohon kohtaan, niin sillä tuli ihan sama, että häneen niinku joku kävi häneen kiinni, että se sanoi, että kaikki voimat vei hänestä. Mä istuin tuossa olohuoneen puolella, niin mulla alkoi yhtäkkiä polttaa kasvoja ja niin kuin kauhean semmoinen magneettinen olo tuli. Ja mä lähdin kävelemään tähän keittiön ovelle. Ja tässä oli aivan selvästi semmoinen magneettikenttä, että mun karvat nousi pystyyn ja tuli semmoinen kauhean sähköinen olo. Ja silloin se tuossa samassa kohti niin kuin tuikkasi semmoinen ihmeellinen voima, niin kuin se olisi imennyt musta voimaa pois. Mä menin tuonne tuolille istumaan takaisin ja ajattelin, että ei se voi olla totta. Mulle alkoi tulla semmoisia sanoja niin kuin päähän, että sun täytyy ottaa nuo kuvat pois tuosta seinältä. Veera oli piirrellyt semmoisia ihmeellisiä pimeitä kuvia, pahoja kuvia ja mä rupesin silloin viime vuoden puolella maalaamaan yhtäkkiä tämmöisiä todella outoja maalauksia. Mä kuitenkin harrastan piirtämistä tosi paljon ja maalausta, niin sitten nämä mun työt muuttui jotenkin tämmöisiksi todella pelottaviksi ja ahdistaviksi. Ja siis semmoiseksi, että mä en edes välttämättä muistanut, että mä oon maalannut näitä ja sitten mä aina ihmettelen, että miksi mä oon maalannut jotain tommoista. Siis suurin osa on tullut unista ja sitten jotkut tulee vaan silleen, että mä laitan pensselin paperiin ja se lähtee se piirto siitä saman tien ja mä piirrän ihan taukoamati. Että sitten se lopputulos on aina ollut tai oli näissä niin kuin aina semmoinen yhtä niin kuin järkyttävää, että se ei näin niin kuin miellytä nämä työt lainkaan. Näkyykö ne henget näissä töissä? Kyllä mä sanoisin, että näissä näkyy niin kuin jotain semmoista yliluonnollista, että ei nämä ole kauhean normaaleita mun mielestä. Tuntuuko susta, että nämä henget on vihamielisiä tai ystävällisiä? Musta tuntuu, että täällä on sekä että täällä on ainakin se yksi, mikä on se vihamielisempi, joka oikein yrittää saada sitä huomioon. Ja sitten on myöskin varmasti semmoinen pienempi tyttö, minkä mä oon monta kertaa niin kuin unissa nähnyt. Ja sitten täältä näkyy semmoinen pienempi varjoaine, joka menee. Ja sitten kuuluu semmoisia ääniä, että mua kutsuttaisiin, niin kuin se on semmoinen pienen lapsiääni, että Veera, että mitä sä teet? Pelottaako nämä ilmiöt sua? No aluksi pelotti todella paljon ja sitten silloin, kun täällä on se semmoinen pahempi energia, niin silloin pelottaa todella paljon. Mutta välillä mä oon vaan silleen, että jaha, että taas tapahtuu, että se tuntuu jotenkin silleen kuitenkin luonnolliselta, että on tottunut niihin, että se alan ole vähän turta näihin. Lähiö on hiljentynyt ja Veera poistuu paikalta. Hetken kuluttua paikalle saapuu medio Marja Pennanen. Medio Marja Pennanen on saapunut Veeran asuntoon. He eivät ole tavanneet toisiaan aikaisemmin, eikä Marjalle ole annettu paikasta tietoa etukäteen. Joo, se on joko tässä tai mitä aikaisemmin. Onko tässä paikalla ollut joku rakennus tai jotain myös? Sekin on mahdollista. Että tässä on joku rakennus ja jotakin tapahtunut, jotakin tosi voimakasta. Loppui niin kuin henki tässä kohtaa. Voisi tämä pitää paikkansa? Varsinkin tässä niin kuin seisoi semmoinen omituinen hahmo. Tästä on semmoinen tunne, että mä kaadun. Eli ihan eteenpäin kaadun tässä. Saman tien se kaatui tonne mun sohvalle ja häntä ruvettiin kuristamaan tässä, että joku piru kävi hänen kimppuunsa.
Hyvin pahaa tässä jotakin tapahtunut, eikö niin? Tässä kohtaa on hyvin pahaa tapahtunut. Tuo kylpyhuone on yksi semmoinen jotenkin, joka mua kovasti veti puoleensa, että siellä ilmeisesti kuuluu jotakin ääniä, sellaisia. Vessasta semmoinen hirveä kolina ja rytinä, että ihan kuin joku olisi oikein kunnolla riehunut ja heitellyt jotain niin kuin seiniä päin. Mä näen jotain purkkeja. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Jotakin purkkeja. Pillereitä. Purkkeja. Jotain täällä on sattunut semmoista hyvin ikävää, koska tää tulee pääkipeäksi ja semmoinen raskas olo, että ja mä saan 2 miehestä semmoisen tunteen, jotka ja toinen on mieli on niinku semmoinen vähän epävakaa jollain tavalla. Ja myös sitten naishenkilöstä, joka on hyvin vaalea ja minua on ilmeisesti pienempi ja sirompi. Sitten on myöskin varmasti semmoinen pienempi tyttö. Ja sitten tälle aseelle voi joskus tulla jotakin määrättyjä levyjä soittaa. Mä en tiedä miksi, mutta voi olla, että jotakin määrättyä levyä soitetaan usein tässä, koska mä kuulen saman levyn toistoa. Niin se vaihtaa aina muihin radiokanaviin ja saattaa vaihtaa yhtäkkiä ihan kesken kaikenkin radiokanavat. Saatetaan jopa herätä johonkin tunteeseen, että joku on lähellä. Mä en yhtään hämmästele sitä, että jos näin tapahtuu. Katoin sitten tuohon sängyn vierään, niin kuin tuossa mun vasemmalla puolella seisoi semmoinen vanhempi mieshenkilö. Eli tämä paikka pitäisi siunata. Tämä koti. Pitääkö mun jotenkin pyytää niitä henkiä tulemaan? Ei vaan, sä vaan aistit. Vaan on. Joo, mulla on tunne, että tänne joku saattaisi tulla nyt sun kanssa sitten, että sä saisit tämmöisen ihanan kokemuksen. Joo. Maria on antanut ohjeet työtä varten. Saija-Reetta jää kuvaajan kanssa asuntoon tarkkailemaan tilannetta. Maria ja muut kuvausryhmän jäsenet poistuvat paikalta. Täällä on edelleen painostava ilma. Päätä särkee. Tuntuu, että ihan kuin kurkku turpoisi ja sen takia on vaikea hengittää ja niellä ja olla. Mulla on sellainen olo, että täällä on joku muukin. Mä en näe, mutta on sellainen tunne. Tää on jännän tuntunen. Tästä todellakin tulee sellainen, että lähtee kaatumaan. Ja just eteenpäin. Sellainen, että ei niinku... Mä oikeesti yritän pysyä paikoilla ja tää niinku... Mut silti mä niinku teen tällaista hoivaa liikettä. Tahtomattani. Tuolla on muuten ihan oikeastaan ahdistavaa tosiaan. Vaan mä itse, vaikka mä uskon mihinkään. Ne. Ilma ei liiku ja tää on kuin ennen ukkosta. Tietenkin se voi johtua monesta asiasta, mutta jos Veera, hänen äitinsä, hänen siskonsa, hänen mummonsa, hänen ystävänsä ja Maria kaikki kokee samoja asioita, niin ei se ole ihan tuulesta temmattua. Paljalla silmällä ei voi aina nähdä kaikkea.
Yö on takana. Veera, Maria ja Saija-Reetta kokoontuvat keskustelemaan asunnon tapahtumista. Huomenta. Huomenta, huomenta. Meillä oli eilen aika mielenkiintoinen ja jännittäväkin päivä ja ilta. Ja huomattiin, että on samanlaisia kokemuksia. Mulla oli se sama kaatumisen tunne tässä näin. Et se oli kyllä jännä, koska mä yritin oikein niin kuin lihaksilla pistää vastaan. Että pitkään tuossa kokeilin. Et se oli jännä. Sitten sama tuli niinku, mulla ei tullut heti tätä, mutta sitten se tuli niinku tähän semmoinen Kuristava tunne kurkkuun. Onko sä joskus niinku kuullut joku naksauksen tai semmoisen, niinku, tai niinku, kun sormus pudotaan lattialle, niin ootko sä semmoista ääntä kuullut täällä? Itse asiassa toi sormus oli tosi jännä nyt, kun sanoit, niin mä muistin yhden, mulla kävi tossa silloin, ennen kuin nyt talvi alkoi, niin kävi semmoinen yksi todella jännä asia, että yksi mun siskon antama sormus, minkä mä olin hukannut joku 2-3 vuotta sitten. Yhtäkkiä yksi niistä siitä pääkallosta ja osa siitä sormuksesta tippui tuohon siihen sohvalle. Ja mä rupesin katsoa, että mikä tämä on. Ja sitten mä tunnistin se heti, että tää on tää. Ja sitten mä sanoin sille mun kaverille, että tuun nyt katsomaan, että miten tää on mahdollista, että tää tippui tähän. Niin sitten tippui ne loput 2 osaa, ihan kuin ilmasta siihen sohvalle. Se sormus, se oli niin kuin 3 osassa se sormus ja se tippui siihen sohvalle. Ihan ilmasta, ihan tyhjästä. Aivan. No, tää eilen kerrottiin, tämä sormusasia kyllä, että se tuli tuotiin. Ja nythän voi olla niin, että esineitä voidaan niin kuin häviä ja sitten ne voi tulla uudelleen. Ja mä ymmärtäisin, että tässä on vähän semmoinen, niin kuin, että vahvasti yritetty tuoda esiin sitä, että ollaan niin kuin toiselta tasolta yhteydessä. Joo. Ja että tämähän oli eilen 2 miestä ja 1 tyttö. Ja se on semmoinen hyvin vaalea, pienikokoinen semmoinen vaalea tyttö. Joo. Ja sitten nämä on eri pituisia nämä herrat. Ja mä ymmärtäisin, että he vierailee täällä aika usein sun luona. Mutta sitten tämä, joka on nyt vähän aikaa sitten mennyt, niin hän ei aiheuta kyllä mitään hankaluuksia, vaan todellakin niin hän tulee hyvin semmoisilla ystävällisillä rakkauden energioilla, haluaa tulla vain tervehtiin sua ja sanomaan, että kaikki on hyvin. Sä et tunnista tämän nuoren miehen. Miten liittyy sinuun? Haluatko kertoa? Mun hyvä ystävä Tuomas kuoli tässä just viime kuussa ja oli just viime viikolla hänen hautajaisensa. Olen tunnistanut hänen läsnäolonsa. Joo. Ja se on vähän erilainen energia, kun hän tulee. Ja hänellä on vähän semmoinen hitaampi tapa liikkua ja tulla sun lähelle. Ja siitä sun pitäisi tunnistaa se hänen. Mutta hän myös kiittää niistä ajatuksista, koska häntä on ajateltu ja hänelle lähetetty paljon kaikkea sydämestä lähtevää rakkautta. Se on vähän tämmöistä niin kuin psyykkistä piirtämistä ja tosiaan niin kyllä mä suosittelisin sulle, että sulle suojaamista, että sä suojasit itseäsi enemmän. Ja sitten sen, että silloin kun sulla alkaa tota tasoa tulla, niin sun pitää kieltäytyä siitä vastaanottamasta. Että sä oot todella äärimmäisen mediallinen ja herkkä ja silloin sieltä, kun ei tiedetä, että kuinka toimia, niin silloin sieltä eri tasoja semmoisiakin tasoja, jotka ei ole niin miellyttäviä, niin haluaa tätä yhteyttä. Joo. Ja silloin on tärkeää, että sun tehtävä on pitää huoli siitä, että kiitos mä en ota vastaan tämän tyyppistä, vaan sä haluat semmoista kirkkautta, valoa ja kauniita asioita, eikö vaan? Joo. Voitaisko me, Maria, nyt puhdistaa tämä asunto? Me voidaan sillä lailla, että me kaikki hiljennytään ja pyydetään tänne valoa ja pyydetään rakkautta ja pyydetään niille, jotka täällä asunnossa ovat olleet, on koettu häiriöksi, niin pyydetään, että he löytävät ja katsovat edessään valonportaita, kirkkaita valonportaita ja alkavat nousta niitä valonportaita kohti valoa ja rakkautta. Ja että tämä koti täyttyy valolla ja rakkaudella ja siunauksella. Vantaan poliisin tutkijat muistelevat, että naapurustossa tapahtui 80-luvun alkupuolella veriteko. Tarkka tapahtumapaikka ei ole tiedossa. Uhri löydettiin kylpyhuoneen luota ja paikalle kutsuttiin oikeuslääkäri.
Marian vierailun jälkeen asunto on rauhoittunut olennaisesti. Selittämättömiä ääniä kuuluu edelleen silloin tällöin, mutta tunnelma asunnossa on muuttunut paremmaksi ja Veera viihtyy kotonaan.